Mikko Laakkonen tuo kiekon alueelle. Pitää edelleen, pysyy hienosti kiekossa. Viivaa Vaarasuolle, Vaarasuo ampuu ja kiekko pomppii maaliin kauhealla jojolla. Niin se vaan pomppii maaliin ja onko siinä sitten Vaarasuo, joka on lopulta maalin tekijä, mutta aika, no, voiko sanoa, että no, ansaittu maali tietenkin aina kun maaliin menee, maalille pitää kiekkoa toimittaa, mutta varsin sekava tilanne. Kyllä, jota on mielenkiintoista nähdä uusinnella, että mistä se oikein pomppasi sitä. Näytti maalia, sitä otti jostakin kimmokkeen, mutta... Ei siinä oli. Varmaan Rajaniemen olkapää taisi olla se, mihin kiekko osui ja sen jälkeen kiekko katoaa. Varmaan viime vuodelta Lappeenrannasta jonkunlaista flashbackia. Kun minuutti on jäljellä, ylivoimaa Jukureilla, palvettua kiekon alueelle, laittaa sen laitaan, josta päästään ampumaan. Palve Pavenille, joka pistää pelin 0-2. Siitä momentumista puheen ollen, niin aika tärkeä maali Jukureille puolestaan tuon sekoilun jälkeen. No se oli se klassinen, kun et itse tee, niin kaveri tekee. Siinä oli Jukureilla todellakin aikamoista momentumia alkaa olla. Tämä on mielenkiintoista nähdä, miten Akatemia tähän reagoi. Jarno Pavenille kauden 4. maali, että ihan joka päiväistä hommaa, kun kerran 10 peliin iskee tuo salama. 40. ottelu miehelle ja eipä siinä mitään. Oula Palveelta aika rauhallinen syöttö ja laukaus tolpan juureen. Mutta pikkaisen on alimiehitetty hyökkäys jälleen. Taas on 3 miestä. Periaatteessa 4 miestä on nyt 2 jätkää vastaan. Kunnes sitten Sami Niku nousee viivasta paikkaan ja yrittää pistää jäitä pitkin sisään kiekkoa, mutta ei onnistu. Ronan Kemener on tänään päättänyt, että mitään ei pistetä. Joo, ei oo. Ihan hirveän lähelle maalia ei päästy, mutta Akatemia on alkanut päästä hyvin paremmille paikoille ja just tämmöisillä perus yksilösuorituksilla ja röyhkeillä haastoilla, niin siinä on kyllä asemilla Jukureita pystyy horjuttamaan. Akatemialtakin omat kuttikit ja pitkäiset pois, että mikä se tasoero sitten kun on, kun alkaa ottaa niitä kärkimiehiä pois sieltä. Näin on marjat. Elämme mielenkiintoisia aikoja, kun maanantaina siirtoraja on valmis, kun Nöyrönen pääsee paikkaan. Upea syöttö poikittain! Ja peli on 0-3. Siitäpä Nöyräseltä pikkaisen urheiluruutumaalin esityö. Ja peli 0-3. Ja aika puhki on Jyp Akatemian pelaaja tällä hetkellä, kun Kemiläinen makaa vielä oman alueen P-pisteen sisällä. Upea syöttely. Nöyränen antaa kiekon siihen, kuka sinne loppujen lopuksi maalintekijä on. Maalia nyt ei kuitenkaan tule, ainakaan vielä. Järkyttävä harhasyöttö keskialueella Jukureilta. Sitten on kuitenkin Jukuripelaajia 4 jo tuolla alla. Mikko Virtanen kiekko viivaan Tialalle, kiekko maaliin! Taavi Tiala vetää kiekon reppuun siniviivasta. Hyvä maski ja Ronan Kemener ei näe tilannetta. Peli 1-3. Ja 18.29 vielä jäljellä ja tuota maalia jos jotain Jyp Akatemia tässä ottelussa tarvitsee. Kyllä tässä vähän tekisi mieli jopa sanoa, että saataisiko me kuitenkin tähän vielä peliä aikaiseksi. Vähän silleen kuitenkin löysä tulo tähän erään Jukureilta ja sitten heti rokotus. Tietysti varmasti uskoa luo tuohon ja en tietysti oliko tuossa ohjuria välissä. Melkein väittäisin, että suoraan menee. Kyllä suoraan meni. Painimista tällä hetkellä tämä peli. Kunnes sitten Timo Hiltusta pelataan läpi. Upea on syöttö ja Hiltunen on paikassa ja yläkulma heilahtaa. Peli on 1-4. Ja se on hyvää yötä sen kirin suhteen Jyp Akatemialle. Joo, kaunita unia. Kyllä oli hieno viimeistely Hiltuselta, että laittaa vierekkään vaikka tuon Nättisellä oli hyvin samanlainen paikka läpi ja just silloin, mutta ei saanut maalia, mutta sitten Hiltunen tuli ja siinä oli kyllä erittäin hieno viimeistys. Hei, ja syötön vastaanottaa. Ei mikään helppo syötön ottaa vastaan, mutta lavalla alas. Ja ei ollut, hetkeäkään ei ollut semmoista epävarmuutta, etteikö se tulisi tuohon Hiltuselle. Kyllä vähän joutui tuolta noin takaa kaivamaan sen kiekon, mutta silti tosi hienosti sai sen mukaan. Mikkeli Jukurin kapteeni Juuso Akkanen, aika vakuuttava 1-4 voitto vai kuinka? No joo, siis pelillisesti me ei pelattu tänään missään nimessä hyvää jääkiekkoa. Oltiin vähän vaiheessa koko ajan, kaksinkamppailuita hävittiin ja annettiin turhi paikkoja vastustajalle, mutta tulos tyydyttää tänään ja 3 pistettä. Niin, kertooko se sitten voittavasta joukkueesta, jos ei nyt ihan prima pelillä, niin kuitenkin tärkeät 3 pistettä
silti mukaan. No joo, kyllähän se siinä mielessä me alkaa olla peli ihan isossa kuva syvällä mallilla, että siinä mielessä ollaan oikealla tiellä ja niin kuin sanoin, niin pisteet lämmittää tältä Jyväskylän reissulta. Jonkun verran siellä jo nähtiin semmoista playoff-tyyppistä tökkimistä ja tönimistä, niin oliko kaukalossa astetta enemmän tunnetta? No joo, totta kai siinä on. Pitää pikkuhiljaa rupeaa näkymäänkin tuollainen, että kaksinkamppailukovuus ja maaliedustuskovuus, niin niistähän se tunnelma tulee tuonne kentälle ja maalithan se peli sitten loppupeleissä ratkaisee ja se riitti tänään. Kolme täyttä viikkoa vielä runkosarjaa jäljelle ja sitten ne playoffin ihanuus alkaa, niin minkälainen kevät Jukureilla on edessä? No, mä uskon, että Jukureilla on pitkä hyvä kevät, hyvällä tiellä ollaan. Ja Kannua lähdetään tavoittelemaan ihan toden teolla. Totta kai se on meidän tavoite. Sen verran on pakko tähän väliin käyttää tilaisuus hyväksi. Sarvisklubilla 10-vuotisjuhlat huomenna ja ilmeisesti ravintolapäämajassa jonkunlaiset juhlat jo tänään käynnissä, niin onko terveisiä sinne? No ei mitään, iso kiitos vaan kuluneista vuosista ja huomennahan sitä sitten juhlitaan ihan kunnolla. Selvä juttu, kiitos sinulle ja onnea vielä voitosta. Kiitos. Tervetuloa Jyp-Akatemian Jukureiden välisen mestisottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Aloitetaan lehdistötilaisuus valmentajien kommenteilla ja Jukurit Antti Pennonen. No joo, tyytyväinen lopputulokseen ja tyytyväinen meidän hämäläisen ja palveenketjun pelaamiseen. Siinä oli meidän niinku se ja maalivahti peli siinä meidän positiivinen puoli. Plus sitten totta kai oltiin tehokkaita maalipaikasta, pystyttiin 4 maalia tänään tekemään ja se on meille iso juttu. En ole tyytyväinen tuohon meidän pelaamiseen. Vähän osalla meidän pelaajista oli toisenlaisia odotuksia oman pelinsä suhteen, mitä toi meidän peli ja meidän tapa toimia edellyttää. Ja vähän oltiin sen ulkopuolella ja sen kautta pelaajille tuli vähän hankaluuksia. Mutta saatiin taas tietoja, oppia ja paljon on työtä edessä, mutta onneksi on aikaakin myös. Ja tiedetään, että meillä on noi pelaajat, jotka tänään ei mennyt ihan niin hyvin kuin pitäisi mennä, niin ne kuitenkin pystynyt pelaamaan tosi hyvin ja pystyy huomenna pelaamaan hyvin. Mutta tyytyväinen pisteisiin. Kiitoksia ja seuraavana Jyp-Akatemian päävalmentaja Jukka Ahvijärvi. Onnittelut Jukureille. Tulos on selvä tuolla ja sitä kunnioitetaan. Selkeästi maalipaikossa tänään hyvä tehokkuus vastustajalla ja se, että me tultiin tuohon pelin alkuun ihan hyvällä tunteella ja liike ei ollut vielä siinä ensimmäisessä erässä sellainen, niin kuin olisin toivonut. Maalit aina muuttaa tietenkin tätä pelin luonnetta ja laadukkaasta hyvästä toimituksesta maalille niin siitä se ensimmäinen ja sitten ylivoimalla. Pikkusen helpohko mun mielestä oli meidän näkökannalta se maali siinä YV:llä. Toiseen erään mun mielestä tultiin niin oikealla halulla kiinni tuohon pelaamiseen ja tietenkin sitten viimeiseen erään vähän 3-1 päästiin siinä niin matkaan peliin, mutta se ei riittänyt tänään ja meillä on vielä paljon työtä tässä, että me päästään sellaiseen rytmiin takaisin, missä me oltiin tuossa tammikuun alkupuolella, mutta töitä tehdään koko ajan sen eteen siellä ja tunne, viimeisen erän liike, kamppailuhalukkuus, niin tuosta viimeisestä erästä niin otetaan matkaa huomista kohti ja ne on niitä isoja asioita, millä me halutaan jatkaa tätä. Periksi me ei anneta missään vaiheessa, ei viimeiseen sekuntiin asti, että se on ihan varma, että tullaan kamppailemaan ja taklaamaan ja tekemään tämä peli. Oikeasti sellainen niin jääkiekkoottelu on, mutta siellä pitäisi saada taklata ja kamppailla ja ei istu tuolla boksissa pelata 5-5 peliä enemmän, niin siitä me nautittaisiin ja haluttaisiin yleisöllekin jopa tarjota sitä. Kiitos. Kiitoksia valmentajat ja nyt on sitten median paikka kysyä kysymyksiä. Kun niitä ei ole, niin lehdistötilaisuus päättyy tähän. Kiitos.